Kiuruuden 20. iskemäviikko, se vaan jatkaa matkansa eteenpäin. Tässä aamulla piti oikein miettiä, että mikä päivä se mahtaa tänään olla, mutta perjantaissahan me ollaan menossa ja nyt juttukaveri on Virpi Piippo. Onko ollut mukavaa? No, äärettömän mukava. Ja tämä Kiuruuden iskemäviikon henkihän täällä on aina, joka vuosi yhtä hieno. Sinä olet useana vuonna ollut menossa mukana. Mikä aikana sinut tänne toi? No kyllä se silloin oli toi Topi Kärki-laulukisa. Että mä oon ollut vuonna 2000 jo täällä, kun Kaija Pietilä ja Erkki Räsänen voitti, niin mä taisin silloin olla siinä kisassa myös mukana. Muistan siitä, että Esko Rahkonenkin oli silloin tuomaristossa sinä vuonna. Ja Esko Rahkonen antoi mulle vielä ihan oman henkkohtaisen tämmöisen lahjan tai palakinnon. Sain hänen tämmöisen kirjan lahjaksi silloin sinä vuonna. Mutta sitten myöhemmin mä voitin 2002 muistaakseni tämän Topi Kärki-laulukisa. Et siitä lähti ollut täällä kyllä. Esko Rahkonen oli kyllä hieno henkilö, että teki hänet ennätin kerran tavata ja siitä kirjasta juuri puhuttiin, niin kyllä jäi oikein lämmin muisto. Kyllä mulle kans jäi ja semmoinen jotenkin surullinen asia sitten, kun hänkin poistui meidän keskuudestamme, mutta näin se elämä vaan kuljettaa. Näinhän se vie eteenpäin ja sä täällä oot monessa touhussa mukana myöskin tuossa laulukilpailun koordinaattorina, että miten sulla aikaa riittää kaikkea sitten lähteä mukaan? No se vaan pitää jostakin se aika ottaa ja tämä oli niin kuin ehdoton, että tänne mä lähden vaikka mikä olisi tänne Kiuruveelle. Ja sitten kun vielä töihin tänne pääsi, eli on tuossa laulukisassa niin kuin tuomariston sihteerikkö ja se koordinaattori tavallaan sitten, että se on mielenkiintoista seurata siltäkin puolelta tätä laulukisaa. Että kaikki kävimme avajaisissa laulamassa, että nyt vähemmällä laulamisella, mutta muuta työtä. Tietää itsekin kilpailijana, että minkälainen on se kilpailuvietti sitten, mitä koetaan siinä, kun kilpailijat jännittää ja odottaa, että miten siinä oikein omalle kohdalle käy. No kyllä se on, näkee heistä, että heitäkin jännitti kyllä suunnattomasti. Kyllä. Että sen verran tuo kilpailuvietti sulla sai vallan, että kävit tuolla tangomarkkinoilla tänä vuonna. No kyllä mä päätin viime heinäkuussa jo, että mä meen sinne kisaan. Olin siellä Seinäjoella Hirvosen Hanna Assarina silloin ja katsoin sitä kisameininkiä siellä ja vähän tutustuin tähän Alfa TVn toimintaan, että miten se toimii ja pyörii ja se toimi hyvin. Ja silloin siellä päätin, kun istuin siinä penkillä, että mä oon ensi kesänä tuolla lavalla ja niin oli. Että se oli semmoinen vuoden projekti. Tie vei prinsessaksi asti, onnittelut siitä. Kiitos, vihdoinkin jonkunlainen titteli. Sanoinkin aina, että jos en pääse kakkoseksi, niin voin olla ykkönen. Ja nyt mä oon kakkonen ja prinsessa kuitenkin. Täällä kuitenkin avajaispäivänä jotain kruunaa, missä sinulle tehtiin. Mitä kaikkea sinulle osalle silloin tuotiin? Joo, kun täällä tämä uusi valtio tuli, tämmöinen Los Kiuru Vesva, mikä tämä nyt oli. Ja sitten Varttisen Juha sai jonkunlaista, oliko hän hallintomestari vai minkäs avaimet hän sai. Ja sitten siinä avajaisissa niin mut kruunattiin niin kun iskelmäviikon iskelmä- ja tangokuningattareksi, että se on aika suuri tämmöinen kunnianosoitus minulle. Se on ihan ansaittu tunnustus kyllä, ja tällä viikolla pitäähän täällä monien kruunupäätteen seassa myös semmoinenkin olla. No kyllä, joo, kyllä, kyllä. Kiva vieminen kotiin. Huomenna on sitten laulukilpailun finaali. Oliko minkälaisia tunnelmia sitten, kun voittajakolmikko sinne selvisi, että varmasti helpotusta ja vähän semmoisia häpeän ja epäonnin kyyneleitäkin siellä nähtiin. No kyllä, kyllä tietysti joo, ja se kisa kun on kovaa ja sitten se on aina vähästä kiinni, pienet pisteerot ja tämmöiset, ne kun ratkaisee aika paljon ja mun mielestä huomenna on äärettömän kova tasoinen kilpailu ja sitten kun vielä on kyseessä finaali, niin kaikki pistää parasta. Näinhän se on, mutta ei muuta kun nautitaan tästä leppoisasta savolaistunnelmasta ihan loppuun asti. Kyllä, nyt mä lähden syömään jäätelöä. Sinäkin, niin minäkin. Kyllä, kyllä.